No se on Tuija täällä taas, moi. Nyt mä esittelen teille peruspysty Nageire-asetelman. Eli viime videossa oli peruspysty Moribana, Sogetsu Ikebanan ensimmäinen asetelma. Ja tässä on sitten peruspysty Nageire, eli sama muoto tehty korkeaan maljakkoon. Ja tämä on tuettu sillä tavalla, että nuo oksat, männyn oksat, on halkaistu sieltä alaosasta ja limitetty toisiinsa. Ja sitten siellä on vielä kolmas oksanpätkä tuolla sisällä, joka ei näy, joka myös on halkaistu osittain. Ja kukat tukeutuu sitten maljakon reunoihin. Ja tämä tehdään aina sen jälkeen, kun on ensiksi tehty peruspysty moribana, eli sama asetelma matalaan maljakkoon siiliä käyttäen. Ja on myös edestäpäin katsottava, siinä on voimakas B-puoli. Vähän voin sivulta näyttää. Noin, huomaatte, kaikki tulee eteenpäin, paitsi takana oleva syvyysoksa. Ja tässä asetelmassa vaikeinta on löytää riittävän paksuja oksia, koska oksat halkaistaan, niin paksuutta pitää olla semmoinen nimettömän sormen verran, että sitä jämäkkyyttä jää vielä siihen haarukan kummallekin puolelle. Pelkkä kuori ei pidä sitä asetelmaa kasassa. Tämmönen. Ei mulla muuta tällä erää. Moi moi!